Jees, tässä on taas konetta pikkusen edistetty. Ei mitään älyttömiä. Sain nuo peräpään raudat nyt maalattua. Maalasin tänä aamuna ja äsken laitoin paikalle. Ennen maalausta tuohon tein ole valolle ja koukulle reijät. Ja tapiin tuolla, jos ei ne nostolaitteet joskus laittaa, niin on tuo keski työntövarrelle paikka. Ja ostin tuolta perinnepäiviltä niin tuommoiset LED-valot. Kiinalaiset huomaa siitä, kun kallellaan, kun on reijät porattu vinnan noissa telinissä. Mut ne nyt laitoin niinku tuohon näyttämään taakse. Ja ihan peruskärrin valot ja kolmiot laitoin tuohon. Eihän tällä tieliikenteessä sen tule lähettyä, mutta laitoin nyt, jos sen vilkut laittaisi ja parkit ainakin. Jarruvaloja on hankala laittaa, kun ei ole jarruja. Nyt vähän sapi vähän jo vedelläkin jotta tuossa. Ovet kansan maalasin nyt samalla, niin myös tältä ulkopuolelta ja ne nostin tuossa paikalle ja laitoin kahvat, niin on nekin nyt. Pitäisi vaan tiivistet nyt hommata, kun se ei ole tiivistettä, niin kolissee, rämpyttää tuo. Tai jossain vaiheessa vähän noita pintapeltejä ruveta tuohon suunnittelemaan kansa, ainakin tähän päällimmäiseksi, niin ei menisi vettä tuonne. Sen huomasin tuossa, oli ulkona tuossa vähän puuhasteli ja sitten tuli vesikuuro, niin se lopetti tuo elektroninen kierroksen säätö, niin 1-2 ei toiminutkaan. Niin mietin, että onko se niin huonosti vesisuojattu tuo servomoottori. Se on tuossa välijäähdyttimen alla, että ottiko se sitä kosteudesta vai johtuiko jostain muusta sitten se vika, mutta se oli sitten sen satteen jäljiltä pari päivää tuossa käyttämättä, niin nyt se on taas toiminut ihan normaalisti. Kone on saanut pari uutta lisäosaa taas kiinni. Tein nuo portaat loppuun, laitoin sinne vähän lisää tukia, hitsasin ja maalasin noita oranssia osia, kävin maaliin hakemassa, niin sai vähän tehosti väriä. Eli katto on nyt paikalla ja maalattu. Sinne ei ole tosiaan kyllä vielä laitettu noita puhaltimia eikä mitään muutakaan tekniikkaa tuonne kattoon. Että se joutuu käyttämään vielä auki, mutta halusin nyt laittaa sen tuohon kun vettä kun sattaa, niin penkki kastuu. Portaat on tosiaan nyt paikallaan ja peilit on laitettu. Maalasin noistakin, ne oli tässä niin kuin sinkityt raudat, mutta oli jo vähän aika tumma, niin vedin nyt samalla, niin eipä hän ehkä lyö päätä niin helposti, kun on vähän väriä. Ja nämä tein tässä molemmin puolin, kun se käännössä, niin meinasi aina tämä sisäpuolen letku ottaa tuohon koppiin kiinni. Nyt kun laittoi nämä peilit, niin tämä vielä enemmän niin kuin tuossa tarjolla, niin laitoin nyt tuommoiset koukut. Tässä on nämä alkuperäiset putken kiinnikkeet ollut. Niihin tein isot reijät ja sitten käytin nämä alkuperäiset lätkät, niin ne on molemmin puolin nyt. Se kääntää sitä pikkusen letkupakettia niin tuonne ulospäin, niin nyt siinä ei tarvi niin pelätä, että ottaako se kiinni käännössä. Voisi tähän vielä laittaa tuon semmoisen spiraalin, niin se olisi pikkusen vielä enemmän nipussa nämä. Ja peilit tosiaan, nämä on tämän Joutran alkuperäiset nämä kiinnikkeet. Siinä on tässä kääntövara. Nuo toimii ihan hyvin. Yksi peili pitää ostaa, tuo on vähän halennut. Isän vanhat traktorin peilit. Kattoo sisäpuolelta valkoinen niin kuin entinenkin. Kun tähän tulee kuitenkin tuo verhoilu, niin en sitä maalannut. Tuonne laitoin nuo verkot ja tuuletusritilätkin. Tai nuo on niin kuin poisto. Periaatteessa poistoritilät silloin, kun puhalli on päällä. Ja sitten on tosiaan nyt astin lauvat, niin pääsee koppi vähän helpommin. Nuo laitoin tänne alle nämä vinot, lattaravat lisäksi, niin se ei jousta tuosta reunasta ennen. Nuo on ihan hyvät. Sama tällä puolella. Vähän tuo semmoista lisäväriä, kun on kirkas oranssi tässä mustassa. Taas pari pikkuhommaa alta pois. Mukavampi taas käyttää. Siitä se edistyy tälleen pikkuhiljakin.
Nyt ei ole niin kiire tehdä, niin on hyvä aina, kun sattuu vaan sopiva aika, niin tehdä tämmöisiä pikkusia fiilistelyhommiakin pois. Joo, nyt olisi tarkoitus käydä tekemään peltikatoksen sitä runkkoa, niitä kehiä. On vähän semmoinen vesisattainen päivä, niin voisi tuoda sen puutavaran nipun tähän sisälle ja aloitella tässä sitä hommaa. Siinä on vaan semmoinen ongelma, että tuo oven leveys ei riitä tuohon nippuun, niin katsotaan saanko me sen tällä keploteltu nyt niin kuin sisälle tuosta vai onko siinä liian iso leveysero. Se myrkyn lykkäs. Nippu olin sisälle tuomassa tuossa niin se on tuo akseli tullut niinku ulospäin sieltä 3 senttiä. Niin kun kurahti tuossa, niin se pääsi kytkin vaihan latikon akseli liikkumaan niin kuin eteenpäin. Ei pumput pyöri. Joo, ei ollut pitkäikäinen ratkaisu se. Se olisi niin kuin moottori otettava pois. Kerkesihän se siellä 2 viikkoa jo ollut. Joo, se kone tuossa eilen tosiaan lopetti toimimasta. Tuo pumppuja pyörittävä akseli, eli tuo vaihelatikon akseli, niin se pääsi perääntymään jostain syystä 3 senttiä. Niin se luultavasti kytkinlevystä luiskahti irti, niin se ei sitten pumput pyöri. Niin tuolla näkyy tuo akseli, se tuli niinku koppiin asti tuosta ulos. Siinä on semmoinen rusahus tai semmoinen kurnahus kuuluu, se tuossa videolla kuuluu. Niin. Mä nyt toivon, että se on pelkästään päässyt perääntymään, että sieltä ei ole mitään hajonnut. Sä en tiedä, että mikä tuon on niinku aiheuttanut. Mut se oli niinku tosi lämmin tuo akseli kyllä, että sitä niin kuin oikein höyry nousi tuosta, että en tiedä, onko siinä menenyt joku laakeri hirttä kiinni, että kun se vähän niin kuin tuntui, että se niin kuin takerteli tuo kone, että niin kuin ensin mietin, että onko se tuo säädin vai että se sitä ei saa ihan niin kuin säädetty nyt kunnolla, mutta voihan se olla, että siellä on joku laakeri nyt jostain syystä hirttä kiinni, niin se on sitten tullut semmoinen äkki pysäytys lämpeneminen ja sitten se on muplattanut tuon akselin pois. Mutta ruuta. Tässä nyt on arvonnut, että otanko kopin pois vai otanko takkaapäin niin kuin moottoripaketin kokonaan pois. Että tässähän oli muutenkin se melkein tämä jumppa tiiossa, kun se vuoti tuo ajopumppu sitä öljyä koko ajan pikkus, että se pitää sinne päästä käsiksi ja vaihtaa se Stefa tai tutki se tilanne. Mutta me käyn tässä luultavasti nyt koppia purkamaan ja pitää tietysti tuohon nostorille vielä siirtää tämä kone käsivälissä, että sen saa sillä tuon kopin nostettu pois. Aikamoinen työmaa se oli tuosta pihalta saada, kun sinne, että ei pumput pyöri.
pyörin, niin siinä tietysti aisat laskeutui siinä ja oli vielä tuo puutavara nippukyyvissä. Ensin nippu käsin pois siitä. Sitten tuolla vetotaljalla metri kerralla. Onneksi nyt laitoin siihen sen hanan, niin se tavallaan nyt ei pumppu pyörinyt siellä mukana, tai pumppu ei ahistanut mukana, vaan se pääsi pyörimään, mutta on se sen verran painava ja tuossa ylämässä hiekalla, niin ei se ihan noin vaan liiku. Tässä hallissahan tätä nyt pystyy työntämään yksinnäkin ihan kohtuu kevyesti, mutta kyllä siinä jokunen tunti meni, kun mä sen vinssasin tuohon hallin sisälle eilen. Olisi toinen kone ollut aika paikalla. Joo, ei siinä parisen tuntia olisiko mennyt, jos sitä äkkiä tuossa. Sain kopin ylös. Ei siinä ollut kuin 10 hydraulikkaletkuja ja sähköt ja vaijerit irti ja nosta ylös. Tästä kun katsoin, niin siinä kyllä näyttää, että siinä hitsitäppä on tuossa ollut, että on se sillä ainakin ollut kiinni. Ei se ala ruveta koppaa irrottamaan. Koppa on auki. Ketjussa ei näe olevan mitään erikoista. Öljyn pinta on aika lähelle kyllä niin kuin keskellä tuota minun nippaa. Voitelu selvästi niin kuin toimii täällä, koska nämä on kaikki ihan niin kuin tässä öljyssä. Et sinällään tuntuisi olevan ihan toimiva tämä. En tiedä, onko täällä sitten pikkusen vielä kuitenkin liikkaa tätä öljyä. Öljy ja tota. Pikkusen varmaan saisi tiukata tätä ketjua, se on kulunut nyt tuossa. Mutta tuossa nyt näyttäisi, että ei siinä ole käynyt mitään muuta kuin, että se on tämä, tuossa on ollut hitsitäpät, pienet. Niin se on niistä vaan nyt antautunut, niin kuin laakerissa ollut kiinni. Mut pitää pyöritellä vähän noita, ottaa ketju pois ja pyöritellä noita. Se tuntuuhan kaikki pyörivän niin kuin vappaasti. Ja tuo pumppua se pitää pöydälle ottaa, että saapä sen tiivi sitten vaihtaa, kun se vuotta. Joo, siinä se homma taas etenee. Nyt on pumput jo irti molemmat, ketjupyörät on otettu pois. Ja moottorikin on nostettu nyt, että se on tästä niin kuin irti. Ja tässä on idea, että jos nyt ei tätä tarvitsisi välttämättä ottaa, niin me kokeilemme, jos saisi nuo kiinnityspultit tuolta alakautta, niin kuin sisäkautta täältä. Se on vähän ahasta tuolla, mutta jos se olisi tehtävissä, niin tuo kun ei ole vuotanut, niin olisi ihan mukava jättää se siihen. Niin. Otan nyt pois tuon koko vetolevyn tai tämän sovitelevyn ja vedän sen akselin ulos, koska me sitä vasaralaitosta vähän niin kuin naputtelin ja se otti kiinni tuonne moottoriin. Mutta samalla kun naputtelin, niin se tuon ketjupyörän, se on niin kuin nyt jo sentin tuolla sisässä, että sen pitäisi olla keskellä tuota urraa. Ja siellä joku muukin nyt niin kuin antautuu, kun lyöpi se menee, niin se nyt pitää ottaa tuo kokonaan pois. Ja pöydällä laittaa nyt tuo akseli takaisin paikalle ja ketjupyörä ja hitsalla vähän paremmin ympäri, että se ei pääse enää purkkaantumaan. Samalla sitten pystyy tässä vaihtamaan tuon pumppusesta ja vaan kun ottaa tuon kiinnikelevyn tuosta pois, niin ei tarvitse noita letkuja ottaa pumpusta, sopi olla siinä sen aikaa. Nyt on niin nätti keli tuolla ulkona, että ja lomallahan tässä alla, niin tajan lähteä kyllä terassille. Jatketaan huomenna vaikka tätä hommaa, ei tämä niin ole päivän peli. Levätkön siinä yön? Joo, rupeen vaan syyt selvimmään pikkuhiljaa tässä. Mulla on tuo vetolevy tuossa pöydällä. Päästin siitä tuon akselinkin irti.
Niin tätähän me en niin kuin ikinä käyttänyt pöydällä tätä akselia. Koska se oli niinku, mä en nyt muista, oliko se niinku valmiiksi jo hitsattu nää täpit tänne. Ainakin osa. Mut ne nyt niinku on päässyt murtumaan ja se on sen takia liikkunut. Mutta kun me tämän otin sen vetolevyn pois, niin kappas. Täällä oli kiila. Tuolla niin tämähän on niinku kiilalla on tuo ratas kiinni. Yhdessä tämmöisessä kolossa. Ja me en ole sitä niinku missään vaiheessa niinku tarkemmin miettinyt, millä se on ollut kiinni, koska se oli niinku valmis paketti ja tuonne ei oikein näe. Mutta siitä on kiila lähtenyt irti tästä vehkestä. Joo, tästä näkee, tämä on tämä kouru tässä alhaalla, niin tässä näkyy hyvin jälki. On kiila lähtenyt menemään, niin se on vääntänyt tuon rauvankin tuossa mennessä, niin olisikohan se nyt käynyt sillä tavalla vaan, että se on tuo kiila pikkuhiljaa tuosta perääntynä. Me en muista että kun tämähän oli niinku hitsitäpillä kiinni tämä akseli, niin ne on ne hitsitäpät pettänyt ainakin molemmin puolin. Mutta en muista, oliko tässä kiilan kohdalla niinku mitään estettä, että se olisi estänyt tänne pääsy, että onko se vaan kiila pikkuhiljaa tänne päin liikkunut, kun tärinästä sun muusta. Ja että sitten kun se otti tuohon kauluksen kiinni, niin se sitten hajotti nuo hitsitäpit ja työnti akselin tuonne päin. Vai onko hitsitäpit jo aikaisemmin murtunut ja se on siellä silti pyörinyt. Ja sitten kun tuo kiila lähti, niin se sitten työnti sen akselin niin kuin poistuessa niin paikalta pois, kun eihän sitä niin kuin pitänyt mikään muu kuin nuo hitsitäpit sitä akselia tässä. Eli aikaisemmin se oli vaan hitsattu pienet täpät tuossa noihin koollaksiin kiinni. Nyt tein sitten vähän täyttöhitsasin ja tein urat lukkosokalle. Se nyt niin kuin tämä tavallaan estää akselin ulospäin menemisen. Tuohon pikkuset hitsitäpit laitoin. Se ei, niin kuin tämä ei tuntunut kyllä tuonne päin niin kuin menevän, mutta vielä varalta ihan pienet, että se ei niin kuin pääse tämä ketjuratas laakerissa niin kuin enää tuonne päin liikkumaan. Että sitten se laakeri ottaa niin kuin vastaan tämän avulla nyt. Ja toisen päähän kanssa vähän reilun kokoinen ura, mutta tällä puolella on erillinen sitä näkyy tuolla pikkuinen rako, siinä on niin kuin erillinen holkki tällä ulkolaakerilla, niin tämä vähän tässä liikkuu vielä, niin se nyt tavallaan tänne tulee toinen sokka, niin se pitää tämän nyt niin kuin nipussa. Sisäänpäin se ei tietenkään pääse menemään, siellä on tuo ottaa vaihelaatikon puolella. Ja tätäkin koko akselin nyt siirsin tuonne vaihelaatikkoon päin, niin semmoinen 3 milliä noin. Niin lyhensin päätä sen verran ja sitten tässä oli tämä huulos, mikä ottaa tuohon laakerin kiinni. Niin niitä nyt on vähän sorvattu, että se pääsee nyt, niinku, että se ei niinku rupe näistä hankkamaan. Koska tämä olisi pitänyt muuten olla vielä niin kuin tännempänä tämä ura. Ja mä nyt mitoitin sen nyt sillä tavalla, että se tämä ratas olisi niin kuin keskellä aukkoa, tai ketjupyörä. Niin sen niin kuin ensin ja sitten sille uraa ja sitten noita säädin niin kuin sen mukaan, että mahtuvat varmasti niin kuin olemaan. Niin kokeillaan nyt tuolla systeemillä.
tuohon vaiheen laakerin. Siinä oli pikkuinen vekki. Tuossa tuli silloin edellisen kerran asentaessa, niin siitä oli niinku rasvat hävinnyt, kun täällä öljy kierrittää. Tämä on vielä ihan timakka. Mutta näistä sitten, niin nämähän on osittain niinku öljypinnan alapuolella nämä laakerit. Niin näistähän oli kanssa niinku rasvat liivonnut tältä, niin otin sitten tämän suojan pois toiselta puolta molemmista laakerista, että se nyt sitten se sama ketjuöljy niin kuin voitelleen nuo laakerit. Ja nämä ylemmät on sitten omalla rasvalla suojattu, ja kun tänne tulee vähän vähemmän vasta roiskeöljyn. Mutta tähän ajattelin vielä päähän, nyt kun jos sattuisi vaikka samanlainen tilanne, että jotta menisi tuolta, että moottori ei pyöri tai vaikka tämä katkeisi, niin tähän päähän teen jonkunlaisen vaikka mutterin kannan tai jonkun. Ja sitten teen tuohon koppiin reijän sille kohdalle. Siinä nyt näkyykin, mihin se ampui sen. Mutta niinku ideana, että me saan niinku akkukoneella pyöritettyyn pumppuja vaikka. Eli nyt kun siinä on kytkin tuossa, niin kytkimellä saa niinku moottorin irti ja sitten akkukoneella pyörittää pumppuja, niin saisi vaikka just niin kuin, että ohjaus toimisi edes hittaasti. Ja edes aisat, jos se jaksaisi niin kuin sillä nostaa hittaasti ylös, niin auttaisi tosi paljon, kun siinä on, se on, kun kaikki toimii hydrauliikalle ja se kun pettää, niin aika onnetonta sitten liikutella. Niin. Että semmoinen optio tuohon ainakin, että jos se sitten akkukoneella jaksaisi pyörittää pumppuja edes hiljaa, niin saattaisi auttaa joskus. Tosiaan ihan en ole varma, niin kuin, mikä on aiheutunut ensi. Onko lähtenyt hitsitäpät ensi, kiila pois, vai onko kiila lähtenyt pois, mennyt siihen väliin ja murtunut hitsitäpät, vai mitä on tapahtunut. Mutta kasattaa nyt ja katsotaan, miten se sitten pelittää. Nythän se epäset tuo kiila tältä perääntymään, kun se on tässä tämä. Kiila tulee niin kuin tuohon urraan. Ja nyt siihen tulee se lukkorengas tuohon, niin se ei pääse se kiila tänne päin perääntymään. Ja ei se tuonne kappeen pääse, kun se ura loppuu tuohon. Jos se nyt ruppesi sillä kestämään. Vaan siinä vähän työmata, kun joutuu tuon kopio ottamaan, mutta ei siinä loppukessa hirmu pitkä mennyt. Eniten tuo öljyjen kanssa puljaminen vähän mikä, että kun taas tulee sotku sun muuta. Mutta melkein joka tapauksessa olisi joutunut tekemään tämän tai vastaavan, kun siinä tuohon pumppu nyt vaihen sen Stefan. Niin tässähän sen tuli hyvä ottaa, kun tuli tilaa samalla. Eli tässä on Orenkan vaihe tietysti samalla ja tänne toiselle puolelle tulee se Stefan. Mutta se olikin tuumamitoilla tuo Stefan, siinä on 0,75 tuo akseli ja mitähän se ulko oli? 19,05 sisään ja 31,75 milliä ulko. Niin ei Joensuun kylältä löytynyt. Ajoin kaikki hydrauliikkaliikkeet läpi ja laakeriliikkeet ja mitä tuli mieleen. Niin ei ole kellään, niin piti tilata. Niin se nyt varmaan tänään tulee, niin saisi sitten tuon pumpun nippuun. Ja sen jälkeen sitten tuo akselit ja pumppulevyt ja kaikki tuonne ketjut ja rattat paikalle ja sitten laittan nämä suojapellit takaisin paikalle ja kunnon massalla, että ei vuuva. Ja samalla sitten vaihan tuohon nuo pumppujen tiivistet. Laserilla äsken poltin mallinteen koneella ja vanhoista kahden mittojen mukaan. Ja onpa siisti kyllä tehdä paperitiivistettä nyt. Tämä varmaan vähän laittaa noihin varoilta myös massaa. Tämän välistähän se ennen vuoti. Tämähän se ennen vuoti, mutta väkisiä se on vuotanut, kun tuo Stefan on itkenyt. Tuomiopi jatkan tuossa hommia, kunhan saan sen Stefan ja pari muuta pikkujuttu, niin katsotaan kohta.